Happy Halloween! Ja tiesittekö muuten, että minkä takia Halloween on tärkeä asia myös osakemarkkinoille? Katsotaan sitä ihan kohta. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Halloween on siitä mielenkiintoinen asia osakemarkkinalle, että siitä eteenpäin lähtökohtaisesti tuotot on olleet aika hyviä, ainakin tilastojen valossa. Nyt meillä on totta kai tämä pressanvaalit vielä ensi viikolla, jotka saattaa ehkä pienesti toimia siinä semmoisena niin kuin ketsuppipullo-efektinä, että siinä vaiheessa kun se saadaan ohi, niin varmasti sitten markkinatkin löytää suunnan ja ainakin tämän tilaston mukaan niin tästä eteenpäin puoli vuotta on todella hyvä. Let's go baby. Eli vielä viikko epävarmuutta vaalien suhteen. Sen jälkeen tiedetään pikkasen, että kuinka maailma makaa ja voidaan alkaa toivomaan ja odottamaan näitä parhaita kuukausia, mitä vuodessa on osakemarkkinoiden kannalta. Ja nimenomaan vielä tämä puolikas vuosi oikeastaan on se erittäin hyvän tuoton aikaa ja niin kuin nähdään tuossa tilastosta, niin 77% kerroista myös ollaan noustu ton 6 kuukauden periodilla. Eli hyvää on luvassa, eikä mennä graafien puolelle katsomaan, että miltä siellä näyttää. SP500 aika tutulta näyttää, että ei ole vieläkään liikuttu juurikaan mihinkään, mutta selkeästi pörssissäkin on tämmöinen odottava tunnelma varmaan just näiden vaalien takia, koska siinä on se pieni epävarmuustekijä, että kummasta nyt sitten tulee seuraava Jenkkien presidentti, ja se totta kai vaikuttaa sitten siihen, että mihin pörssit voi lähteä tästä eteenpäin. Tosiaan hyvin mielenkiintoista, että ei olla nähty tätä isompaa heikkoutta ikään kuin kurssilaskun kautta tuolla markkinoilla. Että se epävarmuus on ennemminkin tässä viimeisen parin viikon aikana näkynyt sillä tavalla, että ollaan menty ihan sivuttain, ei olla menty yhtään minnekään. Ja mehän nähtiin tuossa viikonlopun aikana itse myös toi Israelin kostoisku Iraniin. Sekään ei heiluttanut markkinaa juurikaan, että sekin oli niin kuin mittaluokaltaan aika mieto, eikä ole nyt ainakaan sen jälkeen sitten jatkanut sitä eskalaatiokierrettä Lähi-idässä, mikä on sitten positiivinen asia. Eli aika odottavissa tunnelmissa ja voi olla, että ei isoja liikkeitä nähdä ennen vaaleja ja senkin jälkeen voidaan nähdä sitten niin kuin nopeita liikkeitä suuntaan ja toiseen, mutta oma odotus on siltikin se, että loppuvuodesta ollaan korkeammalla kuin nytten. Oikeastaan voi sanoa, että jopa huolimatta siitä, että kummasta tulee presidentti. Et uskon siihen kurssinousuun, jos Trumpista tulee pressa, ja Harrisinkin suhteen uskon, että markkina voi olla hyvin korkeammalla silloin loppuvuodesta, mutta ehkä niin kuin Harrisin suhteen on se mahdollisuus, että markkina voisi olla myös alempana. Mutta ehkä 75% voi antaa todennäköisyyden siihen ehkä, että markkina olisi korkeampana kuin nytten, ja 25% siihen, että oltaisiin alempana. Kaikki indeksit tuntuu olevan vähän semmoisessa odotusmoodissa tällä hetkellä, mutta öljy, niin se ainakin otti vähän hittiä tuossa varmaan sitten tämän Israelin iskun takia, mutta siellä tämmöinen pikku pudotus oli kumminkin tuossa viimeisen parin päivän aikana. Joo, tasolla on alle $70 ja jos miettii niin kuin inflaatiopaineita, niin öljyn kautta sitä ei oikeastaan ole näkyvissä tällä hetkellä, että öljy on nyt matalimmalla tasolla oikeastaan pari vuoteen tässä. Mutta jos kerran inflaatiopaineet hellittää, niin minkä takia korot on sitten ollut nousussa? No, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, ja tähän ei käytännössä ole varmaa vastausta, koska mehän ei voida sanoa, että minkä takia jonkun hinta nousee tai laskee. Me voidaan vaan spekuloida niitä syitä siellä taustalla. Ja itse ainakin näkisin, että tähän korkojen nousuun liittyy taas ennemmin se, että korot on hinnoitellut sitä, että Trumpi valitaan presidentiksi. Eli otetaan paljon lisää velkaa, ja sitten sitä kautta saattaa syntyä jonkunlaista inflaatiopainetta myös. Ja sen takia niin kun korot on ollut viime viikot ja kuukauden tässä nousussa. Eli enemmänkin sitä niin kun hinnoittelua siitä, että kummasta tulee presidentti. Tämä ei tarkoita sitä, että jos Trump nyt valitaan, niin nämä korot välttämättä jatkaa enää nousussa, koska sitä on taas niin kuin hinnoiteltu tänne markkinalle jo sisään. Et vähän niin kuin silloin, kun tuo ensimmäinen koronlasku saatiin, niin silloinhan oltiin suurin piirtein täällä niin kuin pohjilla. Eli silloin taas oltiin jo hinnoiteltu sisään niitä laskevia korkoja, ja sitten taas lähdettiin hinnoittelemaan tätä seuraavaa niin kuin tärkeää makrotapahtumaa, mikä on pressanvaalit. Eli joskus nämä on sitten ikään kuin täyteen hinnoiteltu tai jopa niin kuin ylihinnoiteltukin sinne markkinalle sisään siinä vaiheessa, kun ikään kuin saadaan se päätös ja sitten se lähteekin jo purkautumaan ja aletaan miettimään, mitä sen jälkeen tapahtuu. No, osakemarkkinan kannaltahan nämä nousevat korot ei yleensä ole mikään hyvä juttu, mutta ei nyt varmaan ehkä tässä vaiheessa, ainakaan nyt kun katsottiin SP500, niin se ei varsinaisesti ole lähtenyt laskuun, vaikka korot on noussut näin vahvasti viime viikkojen aikana, niin mikä olisi ehkä semmoinen taso, missä sitten ehkä voitaisiin nähdä jonkinnäköistä rytinää tuolla osakemarkkinankin puolella?
Mä luulen, että jos lähdetään ylittämään 4,5% uudestaan, niin siinä vaiheessa voi olla, että osakemarkkinakin lähtee reagoimaan siihen nouseviin korkoihin. Täytyy myös vähän katsoa ja spekuloida sitä, että mikä se syy siinä taustalla on, jos näin tapahtuu, ja myös se, että kuinka kestävää se on, että jos saadaan vaikka niin kuin heti vaalien jälkeen nopea piikki 4,5%, niin se ei välttämättä ole kestävä, vaan se lähtee sitten ennemminkin tasaantumaan ajan myötä sieltä. Ja lähdetäänkin sitten pikkuhiljaa siihen keskuspankkien ohjaamaan suuntaan, eli alaspäin koroissa. Ja tätä liikettähän on tapahtunut niin täällä 10-vuotisessa kuin täällä 2-vuotisessakin niin kuin ylöspäin aika selkeästi. Et toki toi niin kuin 10-vuotinen, jos niin kuin korot sanotaan jää Jenkeissä vaikka 3%, talouskasvu on tervettä, niin sen 10-vuotisen kuuluukin olla sitten niin kuin selkeästi sen 2-vuotisen yläpuolella. Mutta nyt me ollaan nähty kyllä niin kuin kaikissa näissä maturiteeteissa liikettä ylöspäin, joka on ollut aika voimakasta. Eli etenkin sitten täällä niin kuin lyhyemmässä päässä pitäisi korostua sen keskuspankin ohjaaman korkoliikkeen alaspäin, tuossa sitten jenkkipressan vaalien jälkeen. Mutta tämä on niin kuin hyvä asia, mitä kannattaa osakesijoittajienkin seurata, koska niin kuin ollaan nähty tuossa aikaisemmin, niin nämä nousevat korot voi aiheuttaa sitten painetta kyllä, ja jos ne menee täysin eri suuntaan kuin mihin keskuspankki haluaisi ne menevän, niin silloinkin on joku vialla. Tuloskausihan käy kuumana ja ollaan nähty isojakin liikkeitä. Nyt varmaan ehkä ensimmäisenä tulee mieleen Tesla, mikä pomppasi tuloksensa jälkeen niin noin 20%. Ja se on ehkä niin kuin ton koko luokan yritykseltä aikamoinen pomppu, koska siellä lisäys siihen markkina-arvo oli sadoissa miljardeissa. Kyllä, se oli isoin liike ylöspäin, mikä nähtiin Teslassa yli 10 vuoteen. Eli tosiaankin tosi merkittävä liike. Ja voitaisiin pikkasen miettiä niin kuin yleisestikin markkinan kannalta näitä niin kuin ajureita tuolla kurssiliikkeiden taustalla, jotta ei mennä ihan pelkästään Tesla-spesifiin asiaan, vaan tätä voi ikään kuin kopioida tätä ajattelutapaa myös niin kuin muutenkin ja yleisesti markkinaan. Että jos miettii vaikka, niin kuin, että mitä tämä Teslan kurssi on tehnyt tässä viime vuosien aikana, niin me ollaan niin kuin selkeästi, oltiin ehkä niin kuin semmoisessa hypessä ja ylikuumentuneessa tilanteessa tuolla vuoden 2021 loppupuolella, ja sen jälkeen ollaan nähty erilaisia vastatuulia tuolla automarkkinassa ja ehkä etenkin vielä sähköautomarkkinassa, jotka on sitten rapauttanut pikkasen kysyntää, rapauttanut pikkasen katetta ja näin edespäin. Eli kurssilaskuun on toisaalta ollut ihan hyviä syitä, mutta osittain se on taas mennyt ehkä vähän överiksi välillä. Et kun tultiin tuolta noin $400 tasoilta, tultiin peräti $100, sieltä ollaan taas pompattu tuonne $300 ja heiluttu nyt tässä niin kuin viimeiset oikeastaan 1,5 vuotta noiden tasojen välillä. Kuitenkin niin, että nuo liikkeet on ollut välillä tuommoista -50% plus 80%. Eli käytännössä tuommoisen niin kuin kohta biljoonaa lähentelevän yhtiön markkina-arvo on heilunut tuommoisia prosentteja, niin eihän se todellisuudessa se yhtiön arvo ole muuttunut noin paljon kuin tuo kurssi antaisi olettaa. Ja se, mitä on itse niin kuin pannut merkille siinä, kun on seurannut tosi tarkasti Teslaa, ja tämä on varmasti niin kuin taas kopioitavissa niin kuin muihinkin yhtiöihin, on se, että kuinka vahvasti nämä lyhyen aikavälin ajurit heiluttaa tuota kurssia. Ja nyt jos miettii vaikka niin kuin tuolta viime kesästä, jolloin mä käännyin niin kuin hyvinkin karhuseksi Teslaan suhteen myös näissä jaksoissa ja shorttasin monta kertaa Teslaa, niin näin sen, että niin kuin kysyntäkuva on aika heikko ja marginaalit jatkaa rapautumista ja sitten taas niin kuin autonomisen ajamisenkaan suhteen ei olla hyvinkään lyhyellä aikavälillä ratkaisemassa mitään. Eli periaatteessa kaikki noin 3 tekijää sai suhtautumaan aika pessimistisesti tuohon Teslan lyhyen aikavälin kehitykseen ja sieltähän tultikin aika paljon alaspäin tuolta viime syksystä aina tähän viime kevääseen. Sitten taas niin kuin alettiin pikkuhiljaa niin kuin muodostamaan sitä pohjaa niin marginaaleissa kuin tuloksessakin, kuin sitten myös niin kuin autojen kysynnässä ja sitten vielä viimeisenä tässä niin kuin autonomisen ajamisen konkretiassa. Ja käytännössä tämä hetki tapahtui sen jälkeen, kun saatiin tuon ykköskvartaalin raportti, eli se tuli tuossa huhtikuun puolella, ja siinä vaiheessa tuo pohja oli jo takana, mutta saatiin niin kuin selkeitä vahvistusta siitä, että nyt tässä voisi olla niin kuin se käännöksen paikka. Ja sen jälkeen on taas suhtautunut hyvinkin positiivisesti tuohon Teslan osakkeeseen. Ehkä osittain olin pessimistinen sen lokakuun tapahtuman jälkeen, tämän robottitaksipäivän jälkeen, kun ei saatu kuitenkaan ehkä niin paljon konkretiaa, kuin olisi halunnut siitä tapahtumasta. Ja oma oletus oli se, että nämä
katteet ja muut ei kehity ihan niin hyvin tässä loppuvuoden aikana kuitenkaan, kun tuo automarkkinatilanne on niin heikko kuin se on, mutta siitä tuli pieni yllätys, että se pohja, minkä näki, että tapahtui ehkä tuossa niin kuin H1 aikana, niin se, miten nopeasti nyt lähdettiinkin nousemaan sieltä ylöspäin niin kuin tuloksen ja marginaalien puolesta, niin ehkä yllätti pikkasen tuossa raportissa, kuten yllätti markkinaakin, koska automarkkina yleisesti on tällä hetkellä tosi heikoissa kantimissa, niin kuin nähdään nyt niin kuin uutisista, mitä tulee Saksasta tällä hetkellä. Fordi raportoi eilen, siellä jos katsoo heidän erikseen raportoimaa sähköautodivisioonaa, niin siellä tehdään EBIT-marginaali, joka on -104%, eli aivan hirveätä tappioita tekee se yksikkö siellä. Ja samaan aikaan Tesla on pystynyt kääntämään niin kuin se kannattavuuden jälleen uudestaan niin kuin aika selkeäseen nousuun. Ja siellä ehkä niin kuin se erityinen valonpilkku oli vielä tuo energiasegmentti, joka pikkuhiljaa alkaa kasvamaan niin suureksi, että pikkuhiljaa se alkaa näkymään myös siellä tuloksen puolella ihan niin kuin vähän merkittävämmälläkin tavalla. Ja samaan aikaan, kun tämä koko toiminta skaalautuu, kasvaa ja aletaan tekemään pikkuhiljaa uusia toimitusennätyksiä, niin samaan aikaan kuitenkin saadaan tuotekehityskustannuksia, yleisiä operatiivisia kustannuksia painettua alimmille tasolle 1,5 vuoteen. Eli saadaan niin kuin selkeää tulosvipua jälleen aikaa ja niin kuin semmoista, tässä on taas semmoista niin kuin Teslaa kuvaavaa tehokkuutta jälleen irti sieltä yrityksestä, eli homma niin kuin kehittyy oikeaan suuntaan. Ja ehkä yksi tärkeimmistä kuvista on tämä marginaalikuva, eli tässä nähdään, että kuinka tuo energiasegmentin kannattavuus on noussut jo korkeammalle tasolle kuin missä autoissa ikinä käytiin, ja samaan aikaan tuo autosegmentin pohja noissa marginaalien kannalta ollaan selkeästi nähty. Jopa tuo palvelusegmentti, niin sielläkin pikkuhiljaa aletaan niin kuin tekemään ehkä enemmänkin tulosta kuin mitä koskaan ollaan odotettu siellä tehtävän, niin sekin alkaa pikkuhiljaa niin kuin tulemaan sinne niin kuin tulosriveille asti. Ja miksi tuo autosegmentin marginaali lähti parantumaan? Se johtuu osittain siitä, että Cybertruck, jota nyt on periaatteessa 3 kuukautta sen tuotantoa käynnistelty, se oli ohjeistettu, että se saavuttaisi nollatason marginaaleissa tuossa vuoden lopussa, mutta se saavuttikin sen jo tuossa 3. kvartaalissa, mikä on erittäin hyvä saavutus. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin nämä tärkeimmät mallit, Model Y ja Model 3, niin niissä ollaan saatu merkittävästi painettua kustannuksia alaspäin. Et jos katsoo, että kuinka paljon semmoisen valmistaminen keskimäärin maksoi tuossa vuoden 2020 alussa, niin puhutaan yli $40,000 per auto, ja nyt se ollaan saatu painettua vaan tuohon vähän päälle $30,000. Eli merkittäviä kustannussäästöjä ollaan saatu tästä niin kuin olemassakin olevasta mallistosta sitä kautta, että niin kuin koko ajan pyritään sitä tuotantoketjua optimoimaan ja kehittämään sitä tuotantolinjastoa. Ja toki tässä on niin kuin yksi iso apu ollut myös sitten toi akkujen hintojen selkeä lasku tässä viime vuosien aikana. Ja tuossa näkyy aika hyvin toi nopea inflaatiopiikki, mikä me saatiin tuolla markkinoilla, mutta muuten niin kuin aika niin kuin tasaisestikin Tesla on koko ajan laskettu noita tuotantokustannuksia noissa nykyisissäkin automalleissa. Ja tosiaan kaiken tämän seurauksena niin pikkuhiljaa nähdään, että kuinka tuo bruttovoitto lähtee kääntymään tuosta niin kuin hyvinkin tasaisesta ja pienestä laskusta, missä oltiin tuon nopean nousun jälkeen, mikä me nähtiin tuolla vuonna 1920, kun osakekurssi taisi 8-kertaistua tai jotain, niin ollaan nähty niin kuin selkeästi niin kuin heikkoa kehitystä sen jälkeen, mutta nyt on jo näkyvissä selkeästi tämän heikon kehityksen pohja, ja nyt jos toi hyvä ohjeistus, minkä Tesla myös antoi tähän 4. kvartaalille, eli tehdään kaikkien aikojen ennätyskvartaali autojen toimitusmäärissä, ja niin kuin hyvinkin lähelle ennätystä noissa energiavarastointipuolella, mikä näkyy keltaisena tässä bruttovoittokuvaajassa, niin aletaan lähentelemään jo noita ennätystasoja, missä käytiin tuolla vuoden 2022 puolella, ja pikkuhiljaa ensi vuonna, kun saadaan vielä uusia malleja maailmalle ja mahdollisesti sitä ohjeistettua 20-30% toimitusmäärien kasvua ensi vuonna, niin se lähtee pikkuhiljaa taas niin kuin rullaamaan nätisti toi kasvu tuolta Teslan puolella. Sanoit äsken, että sä olit vähän pettynyt siihen lokakuiseen CyberCrap-tilaisuuteen, minkä Tesla silloin piti, niin oliko nyt tässä niin kuin tuloksen yhteydessä sitten jotain uutta kenties siltä saralta? No saatiin pikkasen uutta tietoa, ja tämä oli niin kuin positiivista sen niin kuin konkretian kannalta, että kuinka edetään kohti sitä autonomista ajamista. Earnings callissa ja tuloksessa kerrottiin siitä, että kuinka sitä laskentatehoa ollaan tänä vuonna saatu kasvatettua ja kuinka se määrä käytännössä tuplaantuu tuosta elokuun tilanteesta tässä loppuvuoden aikana vielä. Samaan aikaan kerrottiin myös tilastoja siitä, että kuinka se FSD on kehittynyt
sieltä niin kuin aikaisemmalta tasoltaan, mikä se kehitystahti on ollut ja mikä sen odotetaan olevan, kun mennään ensi vuoteen. Ja ehkä se kaikista tärkein osuus tässä oli vielä se, että sanottiin, että ensi vuonna sekä Teksasissa että Kaliforniassa lähdetään hakemaan tätä autonomisen ajamisen lupaa. Eli käytännössä kun aikaisemmin nämä puheet on ollut käytännössä vähän ympäripyöreitä, ollaan puhuttu siitä, että me tullaan ratkaisemaan autonomia, ja sitten on aina kestänyt mennä vuosi eteenpäin ja on nämä samat puheet, niin pikkuhiljaa alkaa tulla tämmöisiä niin konkreettisia steppejä siihen, että kuinka se tulee tapahtumaan ja osittain myös pikkasen siitä, että millä aikataululla se tulee tapahtumaan. Et jos uskoo tähän niin kuin tekoälyvallankumoukseen, mikä on käynnissä, niin periaatteessa tässä on niin kuin niitä avaimia, jotka niin kuin Teslalla pitäisi olla aika hyvin käsissä, ottaen huomioon niin kuin ton talentin, mitä Teslalla on, se laskentateho, mikä Teslalla on, ja on Nvidian toimitusjohtaja Jensen Huang sanonut, että Teslalla on se oikea ratkaisu sen autonomisen ajamisen ratkaisemiseen, ja hän uskoo, että Tesla on siinä kaikista pisimmällä, että pikkuhiljaa tämä niin kuin konkreettia alkaa tulemaan siellä, vaikka niin kuin viime vuosina ollaan nähtykin vähän niin kuin pettymyksien perään sen suhteen, että kuinka kauan sitä autonomista ajamista on saanut odotella. Mutta sitten toinen mielenkiintoinen nosto, Bitcoin. Sitähän me ollaan seurattu täällä Traders Clubin puolella jo vaikka kuin helvetin pitkään ja ollaan odotettu sitä, että milloin se hauki nyt lähtisi sieltä kaislikosta ja nyt se hauki kurkistelee jo siellä kaislikossa. Mutta meillä on vähän aikaa katsottu tämmöistä niinku isompaa kuvaa, oikeasti isoa kuvaa. Me ollaan katsottu yleensä just sillä niinku ehkä vuoden liikkeitä ja muuta, mutta tässä on nyt niinku ihan aikojen alusta asti logaritmisella asteikolla, että millaisia ne Bitcoinin liikkeet on ollut. Just näin, ja logaritmisella asteikolla sen takia, että näkyy toi ikään kuin kasvu paremmin ja suhteessa toisiinsa. Eli noi on ollut aika samantyyppisiä noi kasvusyklit tuossa Bitcoinissa, niin kuin nähdään tuossa historiassa. Tämä ehkä pikkuhiljaa alkaa pikkusen tasottumaan, eli nämä ei ole ihan niin rajuja kuin nuo ensimmäiset kasvusyklit. Mutta nyt kun katsotaan nykyistä nousumarkkinaa, joka käytännössä alkoi tuolta vuoden 2022 loppupuolelta, silloin käytiin pohjilla noin $16,000, niin tämä näyttäisi oikein hyvältä edelleenkin siihen, että tämä jatkuu, tämä nykyinen nousumarkkina kohti $100,000, ehkä jopa sen yli, tässä hyvinkin lyhyellä aikavälillä vielä. Eli meillä on ollut piirrettynä tuolla viikkograafeilla tuo bull flagi, ja nyt näyttää siltä, että oikeastaan viimeisen 12 tunnin aikana ollaan noustu sieltä yli. Et toki kun tarkastellaan viikko kynttilöitä, niin silloin on tärkeää myös se, että minne se meidän viikkokynttilä sulkee. Eli nyt pitäisi vielä niin kuin perjantaihin asti pysyä tuossa 70 tonnin päällä. Ja meillä on vielä pari tärkeää tasoa tuossa yläpuolellakin, jos miettii näitä edellisiä huippuja täällä, eli toi 72 000 ja toi ihan korkein huippu 74 000, niin ne on vielä ne viimeiset esteet, joita odotetaan, että tämä bull flag voi kokonaisuudessaan lähteä toteutumaan tässä sitten. Eli nyt ollaan niin hyvin lähellä, niin kuin sanoit, niin hauki kurkkii sieltä kaislikosta jo. Ja nyt pitää saada näin se viimeinen potku persauksiin, niin päästään liikenteeseen. Osakemarkkinahan katsoo tunnetusti tulevaisuuteen ja nyt vaikka pressanvaalit tuleekin tässä koko ajan lähemmäksi, niin osakemarkkinathan katsoo jo oikeastaan sen yli. Varmasti siinä vaiheessa joudutaan vähän vielä justeeraamaan Exceleitä sen myötä, että kumpi sinne valitaan, mutta loppujen lopuksi globaalille talouskasvullahan ei ole mitään merkitystä sille, että onko siellä nyt sitten Harris vai Trump. Ja sen verran, kun sillä pressalla on merkitystä, niin se merkitys luetaan sitten prosentin kymmenyksissä ja niin kuin todella pienissä luvuissa kuitenkin, kun puhutaan globaalista talouskasvusta. Ja tuossa kun miettii just tätä, niin kuin, että mistä markkinoilla tällä hetkellä puhutaan, mutta tykätään puhua siitä kanssa, että niin kuin mitkä on ne kuumeat puheenaiheet, mutta me ollaan nämä vaalit analysoitu jo aika hyvin, mitkä on niitä voittajia, mitkä häviäjiä, ja kun itsekin katsoo sitä uutisvirtaa, mitä mulle tulee paljon erilaisia markkinakatsauksia, ne on täynnä pelkästään pressavaalijuttuja nyt. Nyt on enää viikkoaikaa pressavaaleihin, ja periaatteessa heti sen jälkeen se fokus siirtyy sitten muihin asioihin, jotka tapahtuu ensi vuonna. Tiedetään, että osakemarkkina katsoo sen 6-12 kuukautta eteenpäin, eli otetaan sitten se keskikohta, niin päästään tuonne yli juhannukseen jo. Sitten niin on merkitystä sillä, että niin kuin millä mallilla maailma makaa siinä vaiheessa, kun ollaan ensi kesässä. Ja nimenomaan näistä syistä järkevä sijoittaja alkaa miettimään nyt tässä kohtaa, että mikä se pelikirja on sitten pressanvaalien jälkeen. Ja tähän kokosin niin kuin muutamia ajatuksia vaan siitä, että miten sitä voi lähteä hahmottamaan pikkuhiljaa. Eli tosiaankin globaali talouskasvu
tänä vuonnahan se on noin 3%. Ensi vuodelle se ennuste on samat, noin 3%. Se, mikä muuttuu oikeastaan, on se, että Jenkeissä on tänä vuonna mennyt tosi hyvin. Reaalinen kasvu 3%. Ensi vuodelle ennustetaan enemmänkin 2% kasvua. Euroopassa taas on ollut tosi aneeminen tämä vuosi, ja sen ennustetaan sen talouskasvun nousevan tuohon noin 1,5% suurin piirtein. Eli se, mitä globaalin talouskasvun näkökulmasta tapahtuu, on enemmänkin se, että vähän niin kuin rebalansoidaan sitä Jenkkien ja Euroopan välillä, mutta jos mietitään länsimaita kokonaisuutena, niin se on aika samalla tasolla kuin tänäkin vuonna, kuten myös tuo globaali talouskasvu, jolla ei nyt mitään todella yllättävää ensi vuodelle satu. Talouskasvu jatkuu siis aika hyvänä, ja sitten voidaan lähteä miettimään sitä, että mikä se on taas se rahapolitiikan merkitys, ja etenkin koska se korostuu osakemarkkinoilla, niin tiedetään, että me ollaan tässä, voisi sanoa oikeastaan niin kuin elvytyssykli siinä mielessä, että mennään kohti matalampia korkoja, eli halutaan stimuloida taloutta entisestään. Yleensä tiedetään myös, että se kevyempi rahapolitiikka on ollut hyvä osakemarkkinoiden kannalta, että sitä kautta näyttää aika hyvältä. Toki tässä viime viikkoina vähän niin kuin talousdatasta riippuen ja niin kuin odotuksesta sen suhteen, että kuka pressa on, niin noin korko-odotuksetkin on jonkun verran heilunut tässä, mutta kuitenkin niin kuin aika selkeä, että jos katsoo keskuspankkien kommunikaatio on se, ja ne korolaskut tulee jatkumaan, kysymys on vaan se, että kuinka monta niitä tullaan näkemään seuraavan 6 kuukauden aikana, seuraavan 12 kuukauden aikana, mutta suunta on aika selkeä siinä. Se, mikä niin kuin voi vaikuttaa talouteen Jenkkien pressanvaalien kautta on sitten, että minkälaisia niin kuin sektorikohtaisia, yhtiökohtaisia shokkeja se voi aiheuttaa, mutta ehkä niin kuin se isoin kysymysmerkki, mikä mulla on tuo inflaatio. Et sanotaan nyt vaikka, että jos Trumpista tulee presidentti ja kävisi niin, että koko kongressi meni sitten vielä republikaaneille, eli saataisiin niin kuin isoja muutoksia aikaan, eli isot tariffit ja isot veronalennukset, niin miten se vaikuttaa sitten tuolla niin kuin fiskaalipuolella siihen, että kuinka paljon saadaan sitä niin kuin elvytysimpulssia sieltä aikaa ja aiheuttaako se jonkunlaista inflaatiota, koska inflaatiota varmasti aiheuttaa pelkästään ne tariffit, joka nostaa sitten kaikkia tuontia Jenkkien näkökulmasta. Eli jonkunlaista niin kuin inflaatiopainetta sieltä pikkuhiljaa nyt saadaan. Et onneksi nyt saatiin käytännössä inflaatio, kun tällä viikolla saadaan noita uusimpia lukuja, niin se Jenkkien PC-inflaatio, joka on Fedin tarkemmin seuraava inflaatioluku, niin torstaina saadaan se, odotus on se, että se laskee nyt 2,1%, eli käytännössä päästiin sinne keskuspankin tavoitetasoon. Ja nyt on sitten kysymysmerkki se, että nähdäänkö jonkunlaista pomppua siitä sitten niin kuin näiden niin kuin talousagendojen suhteen, ja mikä se vaikutus sitten tulisi olemaan. Eli käytännössä me tiedetään niin historiasta, että toi Jenkki-inflaatio on tässä viimeisen 10 vuoden aikana pomppinut tuossa 2 ja 3% välissä ihan niin kuin sanotaan valtoin menaan, että eihän silloin olla tehty mitään rahapolitiikalle, lähdetty kiristämään sitä, vaan ollaan enemmänkin oltu siellä nollakoroissa, vaikka tämä on tapahtunut siellä taustalla. Et niin kauan ennen kuin se lähtee todella muodostumaan uudeksi ongelmaksi, niin en usko, että se markkinakaan erityisesti sitä pelästyy, vaikka siitä varmastikin puhutaan, ja kun nähdään näitä punaisia laskupäiviä, niin silloin se on se laskun syy, vaikkakin oltaisiin nousumarkkinassa ja sitten viikkoa myöhemmin tässä selkeästi korkeammalla. No tuleeko vuosi 2025 nyt sitten olemaan näiden isojen firmojen vuosi, että kannattaako betsit olla mieluummin sillä puolella vai ehkä kenties sitten pienemmissä firmoissa? No vuosi 2025 voisi olla kaikkien yhtiöiden vuosi. Eli nyt jos miettii sitä tuloskasvua, mitä nyt vaikka 3. kvartaalilla taas kirjataan, se 3-4%, mikä tulee, niin se tulee käytännössä melkein niin kuin 5 suurimmasta yhtiöstä. Mutta kun mennään tästä eteenpäin, etenkin 4. kvartaali, 1. kvartaali ensi vuodelle, niin katsoo noita tuloskasvuennusteita, niin pikkuhiljaa se laajenee selkeästi se pohja siellä ja niin kuin päästään laaja-alaisempaan tuloskasvuun, mikä sitten niin kuin voi olla niin kuin hyvinkin tervehdyttävää osakemarkkinoiden kannalta kokonaisuutena, että lähtee laaja-alaisemmin nämä eri sektorit nousemaan. Et vieläkin löytyy aika paljon sektoreita tänä vuonna, jotka on ollut selkeästi niin kuin koko markkinaa heikompia, että siellä on kuitenkin edelleenkin niin kuin teknologiasektori vastannut isosta osasta niitä tuottoja tänä vuonna. Mutta jos noin tuloskasvuennusteet pitää paikkansa, niin nähdään sieltä SP500 tai 495 yhtiöiltä sekä midcap-yhtiöiltä sekä small cap-yhtiöiltä ihan isoa tuloskasvua ensi vuonna. Ja ehkä se villikortti siihen päälle on vielä toi tekoäly, eli nyt vaikka sitä ehkä niin kuin kursseissa on hinnoiteltuna vielä, niin sitä ei välttämättä siellä tuloskasvuennusteissa kuitenkaan ensi vuodellekaan niin paljon hinnoiteltuna sitä tekoälyn realisoitumista tulokseksi,
mutta se on mahdollista, että se lähtee realisoitumaan jo kuitenkin ensi vuonna, etenkin niin kuin tietyillä yhtiöillä. Että se on niin kuin mielenkiintoista nähdä. Ja nyt kun ollaan keskellä tätä kuuminta tuloskausiviikkoa, niin mielenkiintoista kuulla myös, että mitä kuullaan näitä kaikista suurimmilta yhtiöiltä, joka on ehkä pisimmällä tässä tekoäly-implementoimisessa sinne omaan liiketoimintaan. Eli tiistaina saadaan Googlelta tulosraportti, keskiviikkona Microsoft, Meta ja torstaina vielä Amazon ja Apple. Eli siinä noin kaikista suurimmat ja mielenkiintoisimmat listattuna. Ja ennen meidän salkkua, niin katsotaan vielä tämä markkinanäkemysslaidi. Ja luuletko, että tähän tulee nyt sitten jotain muutoksia pressavaalien myötä? No niin kuin tuossa äsken puitiin, niin käytännössä isossa kuvassa toi presidentinvaalit ei muuta mitään, mutta ehkä niin kuin jos Trumpista tulee presidentti, niin jonkunlainen negatiivinen, potentiaalinen makroriski sinne ehkä pitää lisätä kuitenkin tuonne listaan. Me voitaisiin varmaan ensi viikolla tehdä jakso sillä vähän poikkeuksellisesti, että kun normaalisti kuvataan aina tiistaisin keskiviikkona jakso ulos, niin odotellaan vaalitulos ensin ja tehdään vasta sen jälkeen jakso, niin saadaan dataa vähän paremmin, koska sitten jos me tehdään edellisenä päivänä ennen vaaleja, niin se on sitten ihan yhtä tyhjän kanssa se jakso sitten, kun se menee ulos. Niin jakso tulee nyt ehkä vähän sellainen poikkeuksellisesti ensi viikolla, keskiviikkoiltana myöhään tai sitten torstain puolella, mutta joka tapauksessa niin, että saadaan Jenkkipressan vaalien data mukaan siihen puintiin. Noniin, ja sitten salkut. Ja täällä niin sulla näköjään kanssa lähtenyt salkku pienoisen nousuun, eli enää reilu 5 pinnaa miinuksella YTD-tuotot. Ja sä tuolla kryptomineri CleanSparkilla niin veivaamiset osunut aika nappiin, että sinne aika pohjiin tuli myytyä ja sitten kun se teki tuon viimeisimmän huipun, niin ostit vissiin siinä backiin ja sitten siinä tuli pikku droppi vielä. Mutta nyt niin ainakin pre-markkinassa niin tuntuu näyttävän siltä, että toikin alkaa olla plussan puolella toi sijoitus. Et ehkä se lähtee siitä Bitcoinin myötä sitten, että jos se lähtee saman tapaan mitä uumoiltiin tuossa aikaisemmin jaksoaikana. Joo, kyllä voi sanoa, että tuossa niinku oikeastaan heinä-elokuun jälkeen niin tuli eka niinku pelkkiä huonoja valintoja tuonne salkkuun, millä ei olisi voinut tehdä rahaa. Sen jälkeen on ollut niinku ihan hyviä valintoja tuossa, mutta sitten taas niinku osittain ne treidit, stop-lossit tai sitten myynnit ei välttämättä osunut ihan niinku optimipaikkoihin. Etenkin noilla kryptominereilla niin olisi voinut kääntää tämän salkun jo plussalle ja sitten se Trump-osake, mikä mulla oli salkussa, niin mähän myin sen viikko sitten suurin piirtein noin 100% tuotolla. No, jos olisi pitänyt sen salkussa ja myynyt sen eilen, niin olisi saanut 200% tuottoa. Että ei nuo ajatukset nyt ole ihan niin kuin osunut lankulle, mutta sanotaan näin, että salkkuun on selkeästi tullut niin kuin hyviä poimintoja, että niillä olisi voinut tehdä niin kuin superhyviäkin tuottoja. Ei sillä, että niin kuin ihan okhan nuo tuotot nyt on ollut tuossa kuitenkin, tuotto on tullut toi yli 15% ylöspäin ja tuolta salkun pohjilta. Ja nyt jos toi Bitcoin lähtee tuossa, niin ollaan aika nopeasti taas niin kuin plussan puolella. Että kyllä toi niin kuin alkaa hyvältä näyttää pikkuhiljaa, mutta niin kuin paremminkin olisi voinut pärjätä, voi sanoa. Itsehän tuli myytyä kanssa ne kryptominerit aika lailla sinne pohjiin ja siirsi rahat sitten uraanipuolelle, mutta ehkä siinä mielessä ihan hyvä päätös niin kuin omasta näkökulmasta sen takia, että noi kryptominerit on ehkä ollut vähän semmoinen häröbetsi, kun taas sitten nämä uraanihommat tuntuu enemmän omilta ja siinä mielessä on ehkä enemmän luottoa siihen sektoriin. Mulla on uskoa kyllä Bitcoinin, koska onhan mulla sitä mikrostrategiaa ja on mulla sitten vielä niin kuin Bitcoinia ihan niin kuin sitä itseään tuolla lompsissa, mutta jätän sen kryptomineri-sekoilun jollekin, joka osaa sen paremmin kuin meikäläinen ja nyt sitten jatketaan tällä salkulla eteenpäin ja kovasti uskon kyllä, että se Bitcoin tästä lähtee ja ihan mielellään istun ton mikrostrategin kyydissä toistaiseksi vielä, että sehän on loistava se konsepti, mitä se Michael Saylor, eli tämä firman toimitusjohtaja tekee siinä taustalla. Se on ylöspäin mentäessä ihan loistava idea, mutta sitten siinä vaiheessa, jos ja kun Bitcoin jossain vaiheessa rupeaa tulemaan takapakkia, niin se voi olla, että aika vauhdikkaasti tulee osakekin alas, että pitää olla sitten vaan hereillä senkin suhteen. Mulla on tämmöinen vähän vaarallinen salkku siinä mielessä, että molemmat, tai kaikki nämä betsit, mitä täältä löytyy, no siellä on itse asiassa Nuunetin osake ihan vaan sen takia, että on töissä täällä, mutta kaikki muut täällä salkussa on käytännössä semmoisia, että pitää olla tosi hereillä ja jossain vaiheessa tulee se hetki, kun kaikki haluaa ulos siitä betsistä ja sitten pitää olla vaan niin kuin ensimmäisenä siellä exitillä, ettei ole sitten se jono hännillä uikuttamassa, kun muut pääsee ovesta eka ulos. No niin, katsotaan mitä vaalit heiluttaa näitä meidän salkkuja. Toistaiseksi näyttää hyvältä, mutta etenkin näissä meidän salkuissa on semmoinen riski, että se voi käydä vielä heikomminkin. Mutta sitten jos miettii sitä jakson alkuun, siinähän oli se, että tästä nyt tulee se niinku seuraavat puoli vuotta, olisi aika hyvä aika. Et siinä mielessä niin mä oon ihan toiveikas, että vaikka meillä onkin vähän tämmöiset salkut mitä on, niin silti toiveikas ja sillä mennään.
nämä salkut saattaa mennä ihan eri suuntaan kuin osakemarkkina, mutta kyllä mä niin kuin pikkuhiljaa, kun toi Bitcoin saadaan breakout, mä varmaan myyn sitä osan ja tämän osan ehkä niin kuin menemään ja sen jälkeen lähden siirtämään taas niin kuin enemmän salkkua tänne osakepainon puolelle, koska odotus nimenomaan on se, että vaalien jälkeen osakkeet pärjää hyvin. Ne ei ole ehkä samanlaisia prosentteja, mitä on saatavissa uraanista tai Bitcoinista, mutta kuitenkin ne on vähän turvallisempia vaihtoehtoja sitten siinä vaiheessa, kun on lukittavissa niitä profitteja tuolta Bitcoininkin puolelta. No, mutta me mennään näillä vaaleihin ja mitäs teiltä löytyy sieltä vaalisalkkuina? Eli kommentoikaa siihen alle, onko jotain, millä menette hyvillä mielin vaaleja kohti ja ehkä jopa semmoisia, että mitä aiotte nyt sitten vaalien jälkeen haalia salkkuun. Jukka nostikin tuossa, että hän varmasti rupeaa nostamaan osakepainoa sitten ainakin Bitcoin nousujen jälkeen, jos niitä tulee. Mutta ensi viikolla me nähdään normaali tapa, joten pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen. Me nähdään normaalisti ensi viikolla, mutta vähän eri aikaan kuin normaaliin tapaan, eli todennäköisesti sitten ehkä päivän viiveellä vaaleista johtuen. Mutta nähdään ensi viikolla. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.